Sakottamisessahan on kyse siitä, että vähän kaksi asiaa. Että pidetään jengi kurissa ja toinen sitten, että siitä saa rangaistuksen muodossa niin pieniä pikkuruisia tuloja joukkueelle. Että siinä on ne kaksi syytä oikeastaan. No ekan kerran sakkokäytännöt tuli tutuiksi C-junnuissa siinä 14-15-vuotiaana. Ehkä yleisimpiä syitä sakottamiseen on sellaiset pienet huolimattomuusvirheet, eli unohtamiset ja pienet myöhästymiset jostain palavereista tai bussista tai tällaisesta. Et sen ei tarvitse olla kuin minuutti kaksi jonkun myöhässä, niin siitä jo sakkokynä laulaa. Ja sen lisäksi yksi aika tärkeä tulonlähde on tämä, mitä huolto seuraa tarkasti, että rikkoaks jengi tahalleen mailoa. Eli se on, niin sitä nähdään silloin tällöin, että jos jollain ei oikein kulje, niin saattaa maila asua siihen tolppaan vähän liian kovaa vahingossa. Tässä pitää olla tarkkana huoltajia ja siitä on niin kohtuullisen kova rapsu sitten, jos semmoista jääkin. No keskimäärin nuoret jätkät ottaa kyllä varmasti enemmän sakkoja. Toisaalta niillä on ehkä enemmän sellaisia vastuutehtäviäkin tällaisia, että pitää täytellä juomapulloja ja laittaa saunaa päälle, mitä sitten helpommin ehkä unohtaa. Ja sitten kuitenkin vanhemmat kokeneemmat jätkät, niin niillä on sellainen rutiini kehittynyt, että ei niin kuin ihan helposti unohdu painon merkkaaminen tai tällaiset niin kuin arkirutiinit, mitä esimerkiksi Juha Jääskellä sattuu viikosta toiseen, niin unohtuu tällaisia perusjuttuja, niin kokeneemmasta päästä olevilla lajilla, niin tällaisia ei sitten niin paljon osata. No mulla on tullut aika paljon sakkoja ja suurin syy, mistä nyt tulee, niin on ihan unohtelu. Et mulla on todennäköisesti joku varhaisdementia, kun tässä niin kuin tuppaa varsinkin tuon MM-kisojen jälkeen, niin varmaan tuon jetlagin vähän paino, niin tuli viikkoa aika paljon. Et sellaisia, niin paljon, että mä en pitää sanoa, että paljon niitä on tullut. Mutta tällaisia niin kuin ihan unohduksia, perus jäämailla tuonne vaihtoaitioon, seikkeriä salille. Ylipäänsä kyllä, niin kuin kerran on jäänyt, kaikki noin pyykit jäi tuohon paikalle tai lossi on huonossa kunnossa. Vähän tuppaa olemaan huono muistia tällä. Näin ja sitten sitä niin kuin pahimmassa tai vaikeimmassa tapauksessa niin käydään sitten ihan oikeutta täällä ja syytetty saa sitten esittää puolustuksen puheenvuoro siinä. Joo, no oikeudenkäynnissä on kyse yleensä siitä, että jos pelaaja kokee, että nyt on tapahtunut epäoikeudenmukaisuutta, että sakko ei ollut aiheellinen ja ainahan on niin kuin oikeus valittaa siitä ja järjestetään sitten oikeudenkäynti. Nyt tänä vuonna siinä on allekirjoittanut ja Lennu ollaan juryssä siinä oikeudenkäynnissä ja siinä ihan niin kuin samalla lailla kuin missä tahansa oikeudenkäynnissä, niin tämä asianomainen voi kutsua pyytää todistajia paikalle ja sitten samoin kuin ehkä mekin ja sitten palkata jopa asianajajan siihen ja näin. Mutta sen verran pitää sanoa, että niitä ei ole tullut tänä vuonna yhtään tilannetta. Ne on ihan hauskoja. Mutta mä en tiedä, tässä nyt suht pitkään itse pelannut, mutta ikinä ei ole mun mielestä jäänyt niin, että talo olisi hävinnyt sitä. Että siinkin voi olla syy siinä, että se on aika korkea kynnys, että lähdetään edes siihen oikeudenkäyntiin mukaan. No sakon suuruus vaihtelee kyllä hirveästi. Et esimerkiksi toi Raski Joonas, joka tuossa kameran takana nyt tuli katteleen, niin unohti kerran lätkäkassinsa, kun oltiin lähes pelireissulle. Niin, semmoinen sit, luonnollisesti vähän kalliimmaksi tulee, kun vaikka et unohtaa shakeri tuonne lavuaarin viereen. Et siinä niinku saattaa olla 1-0 enemmän semmoisessa unohduksessa. Yleensä se on kuitenkin niinku raha, vaan kuitenkin se on niinku, se ei mene ikinä pois muodista kuitenkaan tässäkään hommassa, että musta vaate ja käteinen raha, niin se on se, millä yleensä noista selvii, mutta sitten joissain tilanteissa on pitänyt vaikka laulaa joukkueelle tai sitten jotain fyysisiä rangaistuksia ehkä voin sovittaa. Sanotaan, että jos on nuori pelaaja hölmöilee tarpeeksi kauan ja sille ei oikeasti niinku sitten, että se rupeaa käymään oikeasti niinku talouden päälle, niin ei sitten kukaan niinku sellaista oikeasti toivoa tuossa noin. Että kyllä sit pitää niinku miettiä muita keinoja. Sitten se voi olla jotain vaikka varusteiden kuivumaan laittamista tai bussin siivoamista tai jotain semmoista niinku ihan niinku taivaan ja maan välillä.
ihan mitä vaan. Oh, itse asiassa just tuossa viime viikolla tuli niin paljon sakkoa, että alettiin miettiä vähän, että alkaa summat olla vähän liian isoja niin kuin muuta tilipussille, niin mietittiin vähän tällaista yhteiskuntapalvelua. Niin sitten kun tultiin Kuopiosta himaan, niin mä laitoin kundiakamat kuivumaan, niin sai sillä vähän anteeksi, se oli ihan kiva. Niin, kyllä sillä summalla kauden jälkeen 25 ajaa lähtee Tallinnaan pidemmälle joka vuosi.